No niin, morjes. Puuhari ja duunari vauhdissa. Nyt meillä olisi tämmönen takapöntön asennus V70. Eli tää vanhahan on täällä ihan saatanan loppu. Niin ei muuta kuin uutta tilalle. Kohta puoliin nähdään, että mitä me saadaan aikaiseksi. Vai saadaanko mitään? Yes. Mutta hei, näihin kuviin ja... yes. Näin on. Pysyy siitä. Mä voin tästä sitten vielä kuvata sitten eri kuvakulmista. Juu. Sä otat sen aika lailla juurestakin, kyllähän toisinne menee sinne. Lattia syttyy. No, sekin. No niin, nyt nähdään, mitä tästä tulee. Tää varmaan pitää vähän kiinnikin tästä. Ei jäänyt sormittain. Kato. Pikkasen jäi peukaloon, mutta tää on just tällä tavalla. Se on iso ei. Jumalauta, on se ihan loppu. Tähän kuluu. Vähän kato. Vähän paikkausta. Eihän se tarvi ku pikkasen paikkausta. Eiks niin? Just näin. Saatiin se ainakin irti, katsotaan saadaanko uusi paikalleen. Kyllä. Semmonen. On tää vanha ainakin paksumpi kuin toi uudempi, mutta... Hirveä pömpeli se on ollut. Oh. Kumilukutusta. Onhan se ihan ok kunnossa. Pintarvastetta. Tää kato irti, että saadaan toi nökö pois tuolta. Pintarvastetta tossakin. Tyypillinen Volvon ongelma tossa. Ja niin missä? Joo. Rengaskotelossa. No kyllä sitä on saatana, katsotaan. Leimalla ne löytää varmasti sieltä mielenkiintoisia juttuja. Onneksi ne ei kauheasti. Jotkut lyö. Jotkut ei käytä meisseleitä. Toiset käyttää.
merkin. Nyt ei tee. Sitten meillä oli se porokoneeseen se sama sun. No toi iso kallakka tossa, niin mä pidän tää suojaa. Ja nyt sitten saadaan se, katsopas se. Meneekö just? Niin. Just on vaan täällä. Täällä olikin vähän. Se saadaan. Ja voi vielä lyödä sitä niistä sinne. Onko nyt tarpeeksi? Siis se on liian pitkä. On vähän liian. Niin. Saadaan se, että mihinkä se asettuu. Tuosta vaan voidaan sitä pikkasen täyttää sisään päin. Se voidaan nyt tässä mallailla se eka. Tääkö jää? Sieltä juuresta, kato, kittaantuu sinne. Pakoputkikittiä. Se toimii myös pikkasena liukasteena. Liukasta. Kumihaskakki vielä kädessä, niin on lääkärillekin menossa. No joo, sitähän tää on. Tästä ei varmaan saa hirveä. Puuhari ja duunari täällä nyt sitten. Mitäs ne on saanut aikaiseksi, hei? Mäskiä. Nyt meillä on uusi putki sinne, tai toi pönttö laitettu. Ja huomaa, että ei ole ihan identtinen Niin, auto. no ei oo. Pitäisi olla vielä täällä päin. Mutta ei mitään, mä menen kohta höräyttään sen käymään ja katsotaan, me laitettiin tonne vähän tiiviste sitä, mitä se oli. Pakoputkikitti. Niin, vielä tonne liitoskohtaa. Mutta hei, katsotaan miten käy. Ahas. Noniin, nyt töräytetään käymään. Ei pörise enää. Tätä tässä. Kyllä se tästä. Jumalauta. Ei ole nätti, mutta ei pörise. Joo, helvetin hyvä. Ei ole muutos vuotoakaan. Joo. Siitä pikkuhiljaa lämpenee. Antaa sen käydä, niin kato, sitten se lämpenee siitä. Niin se... Tuosta ehkä pieni vuoto.
Tuossa kohtaa pieni vuoto. Tänne voitais laittaa vähän vielä Vähän tököt mäskiä lisää. Mutta on ihan helvetin hyvä. Hyvä me! Saiko sä sieltä yhtään? Se on vielä pehmeetä. No joo, ja tossa on sitten vanha paska. Hyvä. Katoppas siitä, onko sulla siinä niin. On tää vähän joo. Tulee pientä ruostetyötä. Voi vittu saatana. Tämmöstä tää on näitten vanhojen kanssa. Ai saakeli on tää. Tosta kun mä nostin niin saatana tosta kohtaa, niin sieltä tulee, kato, sielläkin on varmaan reikä tullut. Ei ainakaan leimasta mennä. Joo, täytyy laittaa toi helma laittaa ja siellä jousi pohjakin vähän Seuraavaa pientä hommaa. Vähän on joo. Rapein on. Popniittivirityksillä kiinni, niin otetaan vähän irti. Ai, mitä paljastuu. Paljastuu. Sitä on muualta sitten. Joo. No, pakaputki kuitenkin on jo tehty. Oh. Ei vuoda enää. Ei se oikeastaan tarvitse muuta. Tuohon mä laitan vaan koriruuvit takas koidolleen sitten. Pientä ensiapua siihen ja sitten myöhemmin otetaan kunnolla käsittelyyn. Kunhan nyt menee leimasta läpi. Leimasta on jollain tavalla tyytyväinen, että otan ne yritetty. Ne vielä pari tuntia, niin sit tulee Fiat Grande Punto jousenvaihto. Grande Fiat Punto. Ei kun mikä se oli? Oli se Punto. Taisi olla, mä muistan. Oli se Grande Punto. Näihin kovia tunnelmia palataan, kun ollaan jotakin saatu aikaiseksi taas. Reippaasti liian leveä. Aika lailla leveä. Oma auto ja halvalla tehdään, niin halvalla ei saa hyvää, mutta saa ihan tarpeeksi ok. Se siihen vie kiinni, niin se on hyvä pala. Käytetäänkö me tätä? Tehty Volkkarin etulokarista pala. Ne. Joo, kyllä me käytetään sitä. Joo. Hyvä. Näihin kovia tunnelmia. Yeah. Seuraava potilas. Laitetaan hyppyjouset sinne ruosteen irrottajat vaikuttaa. Ai niin. Ne. Se on lenkkiä vai paikoilla. Tää on hauskaa. Katsotaan mitä tästä tulee. Täällä olisi duunarilla nyt tämmönen jousi homma tässä. Katsotaan miten tää homma tästä lähtee. Sormet väliin. Niin. No. Löystyykö? Lainetaan sitä nyt sitten. Mä oon perseestä nää kuvauksia niitä. Haluatko vietä maistiaista? Eihän mikään kuva. Kato.
No niin, nyt sitten semmonen, missä on yksi karva. Nyt on kiva saada, kun pitäisi saada toi pakki toi. Niin. Joo. Sitten sen verran virta päälle ja... Aina jarru. Mutta tää juttu se ei sun täällä virta pelaa tää. Vaikka se... Tässä on moottorossi käynnissä. En tiedä siis, onko siinä... Niin sitten... Kuorma tai keikkabussi on suuntana remppa tai festari. Ei meillä oo kiire, ei meillä oo stressi. Tän touhunsa! Hän tulee kohta takaisin sisään. Häneen vaihdettiin toi. Toi tuolla tuli valmiiksi. Tää on hyvä, kun joutuu ottaa uudelleen, kun ei äsken tullut videoa. Toi tuli valmiiksi, mutta se on siinä. Hän menee ulos ja hän tulee sisälle. Nää. Ei mitään, hei. Sano terveisiä. Hän läks. Hän läks. Seuraavaksi otetaan Volvo-projekti tohon vielä. Tehdään loppuun se. Niin, tää ei nyt osaa sumentaa. Noniin, sanopas uudestaan. Ei! Se lähti siitä. Riiatti lähti pois tieltä, niin seuraavaksi Volvo-projekti loppuun, eli hiomme sieltä ne, mitä sinne laitettiin ne alareunat. Kyllä. Grande tuli laitettua nyt sitten jousi ja takapyyhintä ja mitäs nyt se olikaan, lamppuja, polttimoita jotakin. Missä se oli? Se oli tuolla. Tuolla oli hän katkennut ja uusi tarvikejousi tuli tilalle, mikä oli perseestä asentaa. No, ei ole ihan nappiin mennyt halpa tarvikejousi, mutta se on semmoista. Kyllä ne, jos asiakastuvaa tavarat osat itse, niin se on vaan mentävä niillä. Mutta jees, katsotaan ja palataan.
Miten menee? Hyvin meni. Menee. Kyllä se jo leimaseen, jos saa kelvata noin. Ensiapua tuli. Ensiapua tuli, niin ei kauheasti näy enää niin pahasti. Siis eihän toi mikään jätti on, mutta toi on semmonen nopea, halpa ensiapupaikkaus leimaa varten. Katsotaan sitten leiman jälkeen vähän paremmin. Vähän paremmin, kun täällä on kuitenkin ruostetta, niin täytyy toi koko... Ihan tällä kun katsoo tarpeeksi tällä kaukaa, niin näyttää ihan siistiltä. Kiristän noin. Kyllä. Täällä on hyvät maisemat tuo. Vettä sataa. Vettä sataa. Näin no. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Näin on. Moro. Moro. Puuhari ja duunari. Volvo-homma jatkuu. Joo, vähän nyt ortoletilan pesuarta täällä. Leimaset ja ihmettelee, että saatana täällä niinku öljystä täällä. Se joo, vähän vuotanut. Missäs se... Oliks tossa tuolla? Siellähän niitä on. Montahan niitä oikein on? Onhan niitä siellä varmaan 6 aina. 6, Oliko meillä mitään purkkia ennen kuin mä hukkaan nää vittu ruuat? On meillä. Onhan meillä. Mitä meillä ei olisi, niin sitä meitä on. Katsurille vähän sen, ettei se nyt heti tiputtaa, että saatana suoraan silmälasien väliin. Puhdasta tulloo. No morjes, täällä on puuhari ja duunari. Heillä pestää auto. Joo. Vähän kuule pohjanpesuhommia katsastusmiestä varten. Kiiltää. Vaan sieltä nyt suuremmat paskat saa. Niin. Asennusolut. Jaha, mennäs kattoon toi pohjapanssari on nyt pesty kanssa. Joo. Katoppa itse. Se on paljon isompi. Se on varmaan toi koko juttu. Mä en tiedä, miten mennä? Hyvin menee. Ihan päin vittua menee. No ei nyt ihan, mutta paska homma täällä tää. Eikö se oo kiva? Ei ne kaikki oo helppoa. No ei oo. Kyllä se tästä. Aurinko paistaa ja linnut ei kyllä laula, mutta aurinko paistaa. Ja kyllä se tästä. Katsotaan. Niin, täällä duunari duunaa nyt sitten kuule turvavyön vaihtoa tässä ja on niin vammainen asento kuule tuolta. Se on mukava olla. Juu, älä nyt siihen vaan nukahda. Tää on just Pikkuhiljaa. Tää Volvo, kato,
ergonominen työasento Volvoissa. No niin. Aina ollaan makuasennossa. No, melkein jo ajetaankin makuasennossa. Mm. No eiköhän se siitä. Koitetaan saada, laitetaan sitten video taas, kun meillä on kato täällä näin uusi turvavyö. Ja tämä vanha, kun on täältä rispaantunut tosta noin, niin se tuli hylky siitä. Olisi tarkoitus vaihtaa tämä uusi. Ei ole enää montaa Mutta näihin kuviin ja tunnelmiin. No niin. Otitko sä sen? En mä vielä ottanut, mä otan sen kohta. Jokin joku erikois. No se joo. No niin, nyt se olisi siinä. Ei mitään muuta kuin vaihdetaan sitten. No niin, nyt on kuule turvavyötä. Toi kun vielä pistetään vähän kiinni, niin perkele. Ja on joku kuplekum tuoksua. No niin, jumalauta puunaa. Joo, toi on kyllä hyvä. Hyvä. Nyt on ainakin turvavyö laitettu. Ton mä vielä heppaan tohon, pistä vähän liimaa tohon kiinni, niin se on näköjään murtunut tosta. Hyvä. Näinhän on, että on vaihdettu sinne. Vielä pientä viimeistelyä. Pientä viimeistelyä. Laitatko sä akkua paikoilleen? Akku on paikallaan jo. Niin. Ei se akkuhan oli siellä paikalla, mutta otettiin vaan toi, ettei se räpsähdä sitten toi. Hän on vanha. Hän on kumivene, jolla joskus keksitään jotakin kivaa. Jotakin hauskaa tuolla No katsotaan, kumiveneellä. mihinkä satanan lampeen mennään sinne. Yrittää joku lampi. Joki, lampi, joku. No, ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin, eikö niin?